otetaan uudestaan. Tämä oli kuin pastori Pikkarainen. Tuli siinä. Hyvää päivää superuutisista. Hyvää päivää superuutisista. Kunnallisvaalien ennakkoäänestys on alkanut. Varsinainen... Ei, tämä menee ihan pieleen. Ei. En tykkää yhtään. Sen teema... Hoitohenkilökunta. Varsinainen... Poikki. Oli aiheena ikäihmisten... Kun tulevaa sotea rauho... Älä pelkää. Älä pelkää. Kyllä tämä tästä. Sinne sinne päikää! Jussi sanoi, että huumoriuutiset on erikseen. Niin, mutta saa hymyillä sitten.